tänään asiaa tuosta näytöstä. Eli mullahan on tuossa autossa itse tehty lisämittaristo. Eli tommonen näyttö, mikä on vakioajotietokoneen paikalla. Ja sen mä jouduin nyt päivittää sitten uudelle prossukortille, koska mullahan tulee sitten se automaatti tähän näin, niin mä ajattelin, että se näytöohjaaja, mikä tuossa on ollut, niin se saa hoitaa jatkossa sen vaihteiston ohjauksen ja sitten tuon näytön. Niin sen takia sen piti päivittää sitten vähän tehokkaampi prossu. Siinä oli ennen Arduino 16 MHz perusmikrokontrolleri ja sillä oli välillä vähän semmoista ongelmaa, että se ei ihan ehtinyt kaikkia kanviesteja lukea ja muuttaa niitä sarjaliikenteeksi. Silloin se välillä huomasi, että se myöti toi sarjaliikennebufferi täyteen ja sitten se hyytyi siitä se näyttö. Mutta se ei tehnyt sitä kauhean usein ja siellä oli aika hankala päästä kiinni, että miksi siinä käy tolleen. Mä epäilen vaan, että se oli vähän se ei ollut tarpeeksi nopea, koska sitten kun vaihtoi ekosta asetuksia kanväylälle, niin sit se toimi paremmin. Ja nopeimmilla kanväylällä se ei jaksanut ollenkaan. Mutta se on nyt siis hoidossa. Nyt mulla on siinä Teensy 4.1, 600 MHz prossu, että pitäisi yrittää kyllä paukkua ihan kaikkea, mitä mä sille keksinkään. Näyttöön on myös päivitetty nuo grafiikat vastaamaan sitä automaattiin. Nyt laitetaan se näyttökin tuosta kohta kameraa, kunhan päästään ensin vähän läpi, että miten tää homma on tässä tehty. Pitemmittä puheitta, niin eiköhän aloitella tääkin homma. Eli miten tommonen sitten itse tehty näyttö toimii? Sulla on autossa jälkiasennettu eku, voi olla vakioekukin, jos on yhtään uudempi peli, missä on kanväylä jo olemassa. Näissä 90-luvun vehkeissä joissain on, joissain ei. Tässä varmaan joku esiversio siitä, että OPD1 toimii ja sitten tietty Opelin oma testeritekki. Mutta nyt keskitytään tuohon kanväylään. Se tulee tästä tuosta DTAlta. Ja mulla on sitten siinä toi Teensy. Ja lähetin vastaanotin kanverkkoon. Että se juuri muuta vaadikkaa, että sä pääset sitten lukemaan. Ja tietty virran syöttö sitten sille näytölle ja tuolle Teensylle. Tälleen kun on Protona, niin mulla on akku kiinni, mistä mä otan sen 12 volttia tuolle näytölle. Ja Teensy saa tästä nää virran syöttönsä vielä tietokoneelta toistaiseksi. Mutta tarkoitushan on sitten teettää sille tietty piirilevy. Mutta se miten toi siis toimii. Lukee ekulta kanväylää. Eli meidän pitää tietää mitä se eku lähettelee sieltä. Monissa jälkiasennusekuissahan on vaihtoehtona kanväylä ja sitten sen valmistaja on kertonut siellä, että mitä dataa sieltä kanväylästä tulee ulos. Ja niin kuin DTAkin. Ei muuta kuin nettisivulta vaan lataukseen toi PDF, mistä näkee sitten, että mitä tietoa sieltä tulee ja mikä paketti sisältää mitäkin. Harmittavasti DDA ei ihan kaikkea kerro, että kun mä laitan sen sähköisen kaasuläpän tähän, niin siinähän on pakko olla monta vikavalvontaa just silleen, että sulla on poljin siellä messissä, siitä polkimesta löytyy 2 potikkaa ja sitten sulla on kaasuläppä siellä messissä. Siitä löytyy molemmat potikat ja sille virran syöttö ja sisäiset virheet sille kaasuläpän kontrollerille ja muuta, niin ne kulkee kans kanväylällä. Mutta DTA ei sitten ole niitä kertonut. Varmaan jos laittaisi kyselyä sinne niin, että mä kumminkin pystyn päättelemään siitä liikenteestä, että mikä viesti on se, missä menee noin vikatiedot. Ja siinä viestissäkin on silleen, että siinä on olisiko ollut 6 ekaa tavua, kun oli 0, niin kaikki on kunnossa silloin. Niin periaatteessa mä voisin tehdä siitäkin tuohon koodiin sit valvonnan, että näyttö näyttää sitten, että se ei löydä sitä kontrolleria, niin tietää, että auto ei toimi oikein. Sehän menee sitten semmoiseen vikatilaan toi auto, että sille ei voi ajella ihan pikku siirtymiä, eli se ei kierrä yli 1750, niin se ei kulje kauhean kovaa silloin, kun se kaasuläpäsellä on joku ongelma. Mutta pystyy kumminkin siirtymään tarvittaessa. Mut joo, niin miten toi toimii, niin on se, että
tuommoista jälkiasennetut näyttömoduulit, niin kuin Nextioni, mikä mulla on tässä, niin se tarvii sarjaliikennettä sinne sisälle. Niin toi Tensy muuttaa sen kanväylän periaatteessa vaan sarjaliikenteeksi. Sillä ei tällä hetkellä ole muuta hommaa tossa noin. Ja sehän suht yksinkertainen koodikin sit tulee siitä. Niin. Ja sit itse näytössä, niin sen kun sä ohjelmoit, sä piirtelet sinne ne grafiikat ja muut, niin siellä sä sit kerrot niihin kenttiin, että kun tulee tähän kenttään viesti, niin sit se päivittyy siitä. Niin. Sit se lähtee sit homma rullaamaan, kun noin sisäistää sen idean ja rupeaa vaan tekemään. Ei loppujen lopuksi tossa edes hirveän monta riviä koodia oo, että sä saat niinku customi-näytön tehtyä. Ruvetaan katselemaan sitten itse tätä kytkistä. Eli tuossa on Tensy. Tässä on upeasti menee tämmöisellä itse kierretyllä piuhalla kanväylä. Älä ihmettele, että on surrattu vaan tuohon yhteen, ei haittaa. Mulla on ollut siellä itse tehty CAN-snifferi, eli tää aparaatti, tässä on itse asiassa se vanha ohjaajalaite, on näytölle ja CAN-moduuli vaan päällä. Niin täällä pystyy lukemaan sit CAN-väylän sieltä. Kaikki paketit mitä tulee, niin näyttää sit tietokoneelle. Niin se on ollut tossa kiinni, että mä näen, että siellä on ylipäätään se CAN-väylä pystyssä. No se Tensy. Sitten tossa on se itse CAN-väylän lähetin vastaanotin. Ja sitten tossa on sille näytölle ja Tensylle toi virtalähde. Et ei niinku juuri mitään vaadi siihen. Nämä muut on protoiluu sille Romu TCUlle. Ei keskitytä niihin nyt. Hyvin yksinkertainen niin kytkis. Näytölle menee plussa ja miinus ja sarjaliikenne. 4 karvaa yhteensä. Ei paljon vaadi. Toi kytkentä. Tärkeinhän on se koodi siellä. Niin. Katsotaan seuraavaksi Tensyn koodi. No niin. Eli mulla on nyt auki se Tensyn koodi oikealla puolella. Vasemmalla puolella mulla on sitten auki toi Ekulta ulos tulevat CAN-viestit. Tuossa näkyy niinku yleiset tiedot, että megabitin kanveilla ja 29-bittiset osoitteet ja 6 datapakettia, jossa 8 bittiä jokaisessa paketissa. Ja sitten toi taajuus on vaihdeltavissa. DTS:hän oli sitten semmoinen hieno ominaisuus, että se juttelee sen sähköisen kaasuläpäohjainpurkin kanssa myös CAN-väylällä, niin sit siinä ei voi olla kuin tietyt asetukset käytössä sille CAN-väylälle, että se toimii, mutta se on jotakuinkin noin, mitä tuossa on. Sitten siinä näkyy, että miten se data sieltä lähetetään. Tuossa on nuo osoitteet ja mitä siellä sitten tulee. Eli tuossa paketissa niin tulee kierrosluku, kaasuläpäasento ja vedenlämpö ja niin eteenpäin. Sitten näissä voi aina olla jotain pikkusäätöä, niin kuin näkyy tuolla on 2008 ja 2008, mutta tämä on oikeasti 9. Sen takia on se CAN-snifferi, millä voi katsoa, että mitä paketteja se sieltä lähettelee. Eli käytännössähän sun pitää vaan muuttaa niin kuin nämä arvot, nämä CAN-väylän tiedot ja arvot niin kuin lukea tuolla mikrokontrollerilla ja sitten muuttaa ne sen näytön ymmärtävään muotoon. Suhteellisen yksinkertaista. Sitten tämä koodi. Tämä on ihan kokonaan tehty Arduino kehitystyökalulla, Arduino IDEllä. Mutta mä käytän yleensä tekstieditorina Visual Studio kodea, koska se on huomattavasti kivempi varsinkin illalla yön pimeinä tunteina, niin katsoa tummaa pohjaa ja toimii tekstieditorina huomattavasti paremmin. Mutta se mitä tämä koodi siis tekee, niin tämä alustaa sinne mikrokontrolleriin CAN-väylän, sitten se tietyn ajan välein tekee asioita ja laittaa ne sitten sarjaliikenteellä ulos. Eli kaikki muuttujat on luotu tuohon. Käytännössä ne on samat, mitä tämä Eku lähettää. Sitten tässä näkyy nämä aikavälit.
Eli se laskee niin kuin, että kuinka kauan on mennyt edellisestä ja sitten se taas sen aktivoi sen kohaimun. Sitten se onkin vaan niiden laitteiden sinne niin kuin käynnistely siellä, niin eli kerrotaan sille, että me laitetaan CAN 1 päälle, se on megabitin väylä ja sitten sarjaliikenne 1 ja tuossa on sen nopeus. Pääluuppi on tosi yksinkertainen. Luetaan vaan, että kun tulee CAN-viesti ja sen jälkeen prosessoidaan se. Ja sitten aina 100 millisekunnin välein päivitetään jotain näytölle ja 705 millisekunnin välein päivitetään jotain näytölle. Se miksi niin kun ne tehdään tolleen tietyn ajan välein, niin ethän sä sinne näytölle tarvii niin kuin 50 kertaa sekunnissa, niin kuin täällä olisi tämä taajuus. 50 kertaa sekunnissa sun ei tarvitse päivittää sinne vaikka akujännitettä, täysin hyödytöntä, että sä tee sillä tiedolla niin kuin mitään. Sitten se päivittyy sinne niin nopein. Niin sen takia niitä voisit vähän tolleen päivittää vähän pienemmällä taajuudella. Sitten itse se tärkein funktio, eli CAN-viestin prosessointi. Niin laitetaan sinne funktioon se viesti ja sitten siellä on mahdollisuus niin kuin pistää kaikki CAN-viestit tuonne sarjaliikenteeseen, että mä näen ne sitten tuolta tietokoneen näytöltä. Se on vaan sitä niin kuin viahakua varten, jos on jotain vikaa. Mutta niin kuin näkyy, niin täällä on kaikki nämä samat datapaketit. Ja sitten mä vaan luetaan ne tonne muuttujiin noi tiedot. Sen jälkeen on tämä funktio, millä päivitetään tuo näyttö, eli 100 millisekunnin välein laitetaan sinne lambda, hahtopaine ja öljynpaine. Ja sitten 750 millisekunnin välein päivitetään sinne akku ja toi jäähdytysneste ja öljylämpö. Ja sitten viimeisenä funktiona on kiva kirjoittaa sinne näytölle ne, että minkälaisen sarjaliikenteen se sinne vaatii. Koodissa itsessähän ei ole vielä mitään niin kuin virheen sietoa. Kyllä se tuomaa, jos se näyttö ei päivity, mutta kyllä siihen pitää niin kuin, niitäkin asioita sit ajatella, kun rupeaa sitä romu-TCU tekemään. Tämän videon ideana onkin näyttää, että kuinka tavallaan pienellä hommalla sä saat aika ison näkyvän jutun tuohon autoon. Vaihtoehtona on ostaa tonnin näyttö tai sitten käyttää 100 näihin kamoihin ja tehdä 150 riviä koodia. Ja sitten sulla on kumminkin näyttö, mikä niin näyttää ne kaiken mitä sä haluat sieltä ekusta saadakaan pihalle, niin se näyttää ne. Tai sitten sä voit ostaa niinku 5 huntin lisämittareet tonne kojalaudan täyteen ja ruuvan siihen, niin onpahan reissin näköinen. Tää on mun tapa tehdä näitä mun mielestä. Niin kuin hyvä tapa tavallaan. Siihen on nykyiset autovalmistajatkin mennyt, että siellä on vain yksi hemmetin LCD-näyttö siellä mittaristona, mikä näyttää kaikki. Niin tää on vähän tämmönen harrastelijan ratkaisu sit siihen. Siinä oli toi Teamsin koodi. Sitten miltä sille näytölle tehdään, eli tällä koodilla vasta pystytään kertoa niin kuin sinne näytölle päin niitä tietoja. Sitten sen näytönkin pitäisi vielä jotain tajuta siellä tehdä. Niin siihen on tämmöinen Nextionin editori, missä on sitten sivuja. Eli nämä, niin kuin, se näyttö kun tulee, niin se on vaan niin kuin, tavallaan tyhjä, tai siis tyhjä onkin se. Sulla ei ole mitään siellä sisällä, sä voit näyttää siinä näytössä, riippuen näytöstä, niin kuvia tai videoita tai tekstikenttiä, tai mitä sä nyt haluatkin näyttää. Tää on niin vanha näyttö, että tää ei osaa näyttää videoita, mutta kumminkin nopea kuin mikä, 100 MHz prosessori muistaakseni siellä, niin että on niin kuin ajat muuttunut noista vanhoista ajoista tosi paljon, että tää näyttöhomma ei ole mikään uusi, että silloin kun mä ton DTA ostin, niin ajattelin, että mä teen tämmöisen samanlaisen jutun silloin. Silloin oli semmonen tavallaan pistematriisi, mutta graafinen LCD-näyttö kumminkin olisiko ollut 128 x 64 tai jotain tällaista näin. Silloin ei ihan riittänyt niin kuin taidot ohjelmointiin. Nykyään tämä ohjelmointikin on helpottunut Arduinon tulon myötä, että ei sun tarvii niin kuin periaatteessa ymmärtää, miten se mikrokontrolleri toimii, kunhan teet koodia vaan ja se hoitaa sitten siellä taustalla nämä tarvittavat asiat. Mutta anyways, tämä toimii tosiaan noin sivuilla. Nyt on sivu 0. Ja mä oon tehnyt ton silleen, että aina kun sä laitat ton
näytön päälle, eli käytännössä käännät avaimesta virrat päälle, niin tämä sivu hyppää siihen, niin siellä on pieni ajastin lisätty sille sivulle, ja sitten kun tietty aika on kulunut, niin se vaihtaa sivulle 1, joka on sitten tämä perusnäyttö. Niin täällä näkyy nämä lambdat, hahtopaine, elinpaine, elinlämpö, akku ja niin edelleen. Nämä tekstit on ne kentät, mitä täällä päivitetään. Nyt jos katsoo tuosta noin, niin tuossa näkyy T-lambda vasen ja tuossa näkyy T-lambda vasen teksti ja sen arvo on sitten lambda V, mikä sieltä ekulta tulee. Ne päivitellään sitten tohon noin ja sillä sä saatkin ne arvot siihen. Kaikki nämä muut tässä, mitkä ei ole niinku keltaisella, niin ne on vain kuin kuvatus. Eli ihan valitsemallasi kuvankäsittelyohjelmalla. Ne piirtelee tuohon tuommoisen pohjan ja sitten laittaa siihen noita kenttiä päälle, mitä siinä päivittelee. Ei mikään niin sanotusti Amerikan temppu. Tämä Nextion ihan mahdollistaa sen, että esimerkiksi mä voin näiden tekstien väriä täältä muuttaa. Mä tuun jatkossa tekeekin tuohon silleen niin, että ei niin kuin ei ajossa hirveästi katsoa, mutta jos vaikka öljynpaine putoo, niin sitten siitä voi laittaa sen punaiseksi. Tai öljyn lämpötila on liian kova, niin laittaa sen punaiseksi ja laittaa vaikka vilkkuu punaiselle ja valkoiselle, niin kiinnittäisi jotain huomiota. Samoin lambdat siitä niin, että jos menee yli 1,1 tai 1,0, niin voi laittaa sen, että ensin keltainen ja sitten punainen ja niin edelleen. Ne on helppo muuttaa silleen niin sanotusti lennostossa noin. Noin. Eipä siinä sen kummempaa tuosta itse näytöstä ja sen muokkaamisesta, että suurin osahan on kuvan käsittelyä ja sitten vaan läiskitään sinne tekstikentät päälle, mitä muutellaan. Mennään seuraavaksi katsoa, miltä se näyttää tuossa autossa. Nyt se näyttö on tuossa mulla päällä. Kun mulla on jännitesyöttö ton patterin kautta, niin se ei nyt reagoi tuohon avaimen kääntöön. Mä käyn kohta sammuttamassa sen tuosta akusta. Näkee minkälainen se on silloin kun sä laitat sen päälle, eli simuloidaan sillä kun sä tuut autoon ja pistät virrat päälle, että miltä se näyttää. Siinäpä lähtee Opelin logo rullaamaan ja sitten sen jälkeen se hyppää tohon itse tilaansa, mistä se näyttelee noita arvoja. Nyt kun tää on mulla prossu vaihdettu ja siinä koodissa vähän kaikkea tein se kokonaan uusiksi, tai suurimmalta osiltaan uusiksi, niin saattaa olla, että nuo jotkut arvot on vähän hassuja tuolla noin. Mut mä pistän auton käyntiin, niin näkee sitten, miten nuo arvot rupeaa siinä sit muuttumaan. Siellä näkyy öljynpaine 4 baaria, lämpö 3,4, akujännite, mappihanturiarvo on tosi outo ja sitten näkyy noi lambdat. Lambdat sit siellä, että kaikki päivittyy siinä ja se mitä noista nyt näköjään puuttuu, mitä en ole ajatellut, niin pitää noin yksiköt lisätä. Et eihän tosta nyt kukaan selvää, että mitä noin niinku on. Että jos sulla on vaan joku numero ja lukee oil, niin ei sitä niinku tiedä, että mikä se on. Eli tarvii lisää sinne ne asteet, tai onko se painetta, niin yksiköt perään vai voltteja. Ja sehän päivitettiin sille Nextionin omalla editorilla sit vaan tohon kuvaan ja lataa sinne sit uusi softa paikalle. Mutta tää on tämmönen pikainen katsaus, että mitä se vaatii, niin kun, että sä teet tommosen näytön. Siinäpä se sitten oli videon aiheet. Keskeeräinen näytöohjain. Ja keskeeräinenhän se on sen takia, koska siihen tulee se vaihteiston ohjain, mutta
jos lähdet tekemään sitä silleen, että jopa teenpä kaikki kytkennät ja kaikki tosta valmiiksi ja teen piirilevyt ja koodaan sitten lopussa, niin mä sanon, että aika tuskasta saattaa olla, ainakin mun tavalla toimia, niin kun ei tule mitään silleen, että joku toimisi niin kuin kaikki voi olla vielä parempi, jakaa projektiosiin, tehdä vähän valmista, katsoa, että koodi pelaa tolle osin ja sitten jatkaa eteenpäin. Seuraavaksi sitten piirretään kytkistolle Romu TCUlla, eli lisätään sinne vähän näitä solenoidin lähtöjä ja virtamittauksia. Sitten pitää tuoda kaikki sisääntulot, eli ratinnappulat ja mitä nyt niitä kaikkea onkaan. Katsotaan se kytkentäkaavio sitten seuraavalla videolla ja pistä kommenttia tuohon alle, peukku ylös ja alas, minkälaista sä haluaisit niin nähdä. Kiinnostaisi tämmönen niin selitys näistä jutuista, mitä tässä tehdään, vai olisiko enemmän jotain itse tekemistä. Mutta näillä eväillä sitten jatketaan seuraavaa videoa ja kiitti kun katsoit ja nähdään sitten taas seuraavaa videoa. Moi moi!